No moi, Anna täällä, sun artisti-äänikoutsi ja musaope. Ja jos olet Popiats-muusikko tai dikkaat Popiats-musasta, niin olet luultavasti kuullut Snarkipopista. Niin olen minäkin, ja olin tosi iloinen, kun mulle ehdotettiin tätä sairaan groovaavaa amerikkalaisbändiä. I'm not gonna lie though, tämä kappale on mulle tuttu. Mutta minusta on ihan mukava pureutua vähän perusteellisemmin Leilan tekniikkaan. Vähän hyräilylämpää. Avointa vokaalia. Sitä avataan ääntä vähän ylempää. You and I have something. How I long to be around when you can see that you and I have something in common. Oh, it's something when you can see that. And I'm sure of one thing. How I long to be. Ihana. Okei. Tässä tapahtuu jo nyt niin paljon. Leila on ihana. Happea tulee läpi ihmeellisen hyvällä kontrollilla. Aivan todella upealla kontrollilla. Vokaalin manipulointia tapahtuu leikkisesti. Leila tietää, kuinka pitää hauskaa. Erilaisia lopukkeita. Välillähän something vähän niin kuin huokaisee sen lopun tai jättää sen alas, tiputtaa nuotin. Välillä tulee pikkuniekku ylös ja välillä suorasti something. Ja vaikka täällä on hapekasta meininkiä, niin se on aika nasaali. Se on something. It's more like something. Around when you can see that you and I have something in common. It's been a revelation, yeah. Tässä taidettiin kuulla ensimmäisen kerran jo sitten rintarekisteri hieman enemmän. You've been an inspiration to me. Koko ajan kuitenkin tulee aika tasaisesti happea läpi. Not one question, no, where my heart will run to. She's definitely not afraid of riffs either. Tykkää pentatonisesta asteikosta, siinä ei ole mitään moittimista, hyvä luottoasteikko. It's something. You and I have something. Tämän sointuprogression päälle ei ole helppo laulaa ja silti Leila saa sen kuulostamaan uskomattoman helpolta. She knows the melody like the back of her hand. Kiva miksi. Tuolla korkeammassa notissa äsken. Trumpetti otti kivasti Leilan melodiasta kiinni tähän improon. Tuo on ihana ääni, tuo alaääni, otetaan se uudestaan. Ollaan varmaan ihan hänen äänialansa alarajalla. Nice and open, brilliant. You and I, oh.
fun she's getting. So don't when I don't dance on never would something in common. Se Leila käyttää luovasti ja todella luontevasti eri tavuja skätissään. It all just flows out so seamlessly. She loved that. I'll get back to that. She really liked that one. Going up and down. This groove, man. That was very Ella Fitzgerald. Go girl. Here we go. I mean, she's like one person band, just casually singing chords. I'll get back to this as well. Come on. Jam, isn't it? Wow! Woo! Laila Hathaway, full of expression, such a professional. She is not afraid to try different, even weird sounds. That is definitely one thing that makes her super interesting as a performer. You never know what's coming next when she's singing, right? Oh, myöskin tämä sävellys ansaitsisi kokonaan toisen reaktion ja analyysin.
todella musikaalinen, todella älykäs kappale kokonaisuudessaan, vaihtuvine sävellajeineen ja tahtilajeineen. Nautittavaa kerrassaan, passoriffeineen, kaikkineen. Wow. Alright, puretaan Leilan esitystä sitten hieman. Täällä tapahtui niin paljon, en todellakaan voi muistaa kaikkea, mutta tästä jäi yksi mauste mieleen, mitä Leila käyttää paljon. Se on rekisterirajan ulos laulaminen, eli it's that yodel sound. We've been through this multiple times, but I'll give you one more example of that. Eli tässä on sun rintarekkari, a, ja täällä on sun päärekkari, ha. Ja kun sinä laulat rekisterirajan ulos, se kuulostaa suurin piirtein täältä. E. Tuossa juoksutuksessa ihania pieniä nostia. Flipataan päähän sitä rintaääneen. Flawless. I love you, Leila. Täällä oli jotain. Ai niin! Täällä. Tässä valeäänihuulet ja oikeat äänihuulet vuorottelevat. Päääänestä mennään rintaääneen, mutta kurkunpään on oltava ylhäällä. Aika hauska mauste. Ihana. Ja tosi semmonen tiukka ääni, eikä yhtään niin vuotava, mitä on ollut aikaisemmin tähän mennessä. No skipataan nytten osaan, jota ei voida ohittaa. Now. This. Come on. Tätä voisi helposti luulla kurkkulauluksi. Mutta minusta se ei ole sitä. Jos haluat kuulla minun kokeilevan kurkkulaulua, käy katsomassa mun The Who-reaktio. Mutta laitan myös toisen hyvän linkin kurkkulaulusta tähän videon alle. Se on Anna-Maria Hefeleeltä. Leilan tapauksessa kuitenkin kuulostaa miltei siltä, että hänen äänihuulensa muodostavat oikeastaan kaksi ääntä yhtä aikaa. Ja olisikin hyvin mielenkiintoista tietää, tietääkö kukaan tasan tarkkaan, mitä tässä tapahtuu. Paljon happea tulee läpi. Varmaan sen takia ei voi pitää pitkää nuottia. Mutta hän pysyy hyvin harmoniassa ja ilmeisesti on kontrollissa siitä, mitä ääniä sieltä tulee. Hyvin mielenkiintoista. Tule kommentoimaan. Kato, mä oon niin innoissani tästä, että menee sanatkin sekaisin. Tule siis kommentoimaan tonne alle, jos tiedät enemmän tästä Leilan polyfonisesta tekniikasta. Tule kommentoimaan myös fiiliksiä uskomattomasta äänestä muutenkin ja tästä reaktiosta. Aina saa myös ehdottaa uutta reagoitavaa. Muistathan myös tilata tämän kanavan. Tykätä tästä videosta ja klikata sitä kelloikonia niin, et myöhästy mun seuraavan videon ensi-illasta ja ensi-ilta-chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!